Moi. Esko tässä, Fillarikesä-blogista. Aika usein kysytään, miten mä kuvaan esimerkiksi tällaiset videot kuin tämä Bianchi Cupin Arolammen kisavideo. Millaiset kamerat on käytössä, asetukset ja editoinnit? Tämä video on osa ykkönen, eli setup. Tänään ajetaan taas iltakisa, jonka aion kuvata. Ja tässä maantiepyörässä mulla on kiinni kaksi action-kameraa. Edessä on komboteline Garmin Edge 520 tietokoneelle ja kameralle. Juuri tämän telineen panta on tavallista kapeampi, jotta se sopii tähän ProVibe Aero-tankoon. Telineen alla on adapteri, johon saa kiinni mitä tahansa GoPro-yhteen sopivia laitteita, vaikkapa lampun. Tässä on GoPro Hero 7 Black ylösalaisin. Mä säädän tämän kameran asennon aavistuksen alaviistoon. Mun mielestäni se antaa paremman kuvan vauhdista ja siitä, mihin katsekin suuntautuu. Älä kuitenkaan suuntaa sitä sitten liian alas, ettei muiden päät leikkaannu. GoPro Quick-sovelluksesta mä olen määritellyt, että kamera kääntää videon automaattisesti oikein päin. Ja jos sitä ei ole määritelty, niin se sujuu kyllä näppärästi ainakin iMovie-editointiohjelmassa. Satulan alla on kiskoihin kiinnitetty teline, johon laitan takakameran. Mulla on Hero 7 lisäksi kaksi pientä GoPro Hero 5 session kameraa. Ne on niitä sokeripalan muotoisia, plussana pienempiä ja kevyempiä, juu. Mutta miinuksena, että niissä ei ole siis vaihdettavaa akkua, eli se on kiinteä. Ja molemmat kamerat sekä edessä että takana asetan himppusen alaviistoon. Toisessa fillarissa on Garmin Edgen mukana tullut ihan perusteline, ja siihen mä olen 3D-tulostimella printannut oman adapterin. Se on punaista PLA- ja ABS-muovin sekoitetta, eli tavallista 3D-tulostimen PLA-materiaalia kestävämpää. Alun perin punaista muovia, mutta spreijasin sen harmaaksi. Tähän telineeseen kamera kiinnittyy tavallisella GoPro-sormiruuvilla. Kun tässä on nyt Hero 5 session, jonka akku kestää vain reilun tunnin, mulla on pidempiä lenkkejä varten lisäakku. Niin kuin näkyy, kameran sivuovi on auki, eli tämä ei ole vedenkestävä ratkaisu. Liitän latausjohdon, jonka toinen pää on täällä runkolaukussa. Ja siellä on pieni varavirta lähde. Ja tässä tapauksessa se on vain 2600 mAh, noin 100 gramman painoinen akku. Ja sekin jo kolminkertaistaa nauhoitusajan. Jos on tosi kirkas auringonpaiste tai on vaikka etelänmailla ajamassa, niin GoPron kuva helposti palaa puhki ja taivas on niin valtavan kirkas. Sitä varten mulla on tällainen pieni filtteri, eli linssisuodin, joka on tämmöinen harmaasävysuodin. Sen yläreuna, pelkästään yläreuna on tummennettu, eli tällä tavalla se hiukan tasaa niitä kuvan valoisuusarvoja ja antaa paremman tuloksen. Koska kamera on ylösalaisin, niin pitää huomata, että laittaa sen niin, että todellisuudessakin se sitten pysyy harmaa tuonne ylöspäin. Garminilla on suosituslistat muistikorteista, mutta mulla on ollut joissakin vähän hitaammissa korteissa haasteita siitä, että ne välillä jättää tallentamatta, niin tämä Extreme Pro on ollut sellainen, johon on voinut itse luottaa, niin siitäpä suosittelen. Seuraavassa videossa sitten tarkemmin siitä, että miten mä näitä kuvamateriaaleja ja Garminin dataa käsittelen ja yhdistän videoksi.